Hyvää huomenta. Pörssit eivät ole tuottaneet tänä vuonna enää kuin noin 13%, aiemman 18% sijaan vuoden alusta mitattuna syksyisen korjausliikkeen jatkuessa. Huolet jatkuvat samoina, eli inflaatio, korkojen nykiminen ylöspäin, Kiina, pullonkaulat tai esimerkiksi raaka-aineiden kuten öljyn hinnan nousu. Vastapainona edessä pitäisi olla jykevä tuloskausi. Vahvistuva talous ja korkojen nousu on heijastunut etenkin pankkiosakkeisiin, jotka ovat nousseet niin Euroopassa kuin Yhdysvalloissakin keskimäärin 40% tänä vuonna. Tuotto hakkaa mennen tullen yleisindeksien kurjemman tuoton vuoden alusta. Viime perjantaina Yhdysvalloista tuli odotettua työllisyysdataa. Sijoittajat seuraavat silmä kovana työllisyyden kehitystä, koska sillä on suora linkki keskuspankki Fedin tuleviin toimiin. Vahva työkkäridata on avain rahapolitiikan kiristämiseen. Sijoittajillehan se on kaksipiippunen juttu. Vahva talous on bonaria tuloskasvulle, mikä tukee osakkeita, mutta likviditeetin kuivuminen ja vuorostaan korkojen nousu taas painaa arvostuskertoimia. Työttömyysaste laski 4,8%, mutta se johtui osin siitä, että osa jengistä ei hakenut töitä. Tilastoijat siis laskevat työttömiksi ne työttömät, jotka hakevat töitä. Jos et ole töissä, etkä hae töitä, et ole työtön tässä tilastossa. Perjantai data oli pehmeää, mutta tulkintaa vaikeuttaa koronan delta-variantti. Delta-variantti olisikin lohdullisempi syy tähän pettymykseen. Negatiivisempi tulkinta on, että työmarkkina on mennyt rikki ja työttömillä on isompi insentiivi olla menemättä töihin. Toki helppohan se on sijoittaja huudella matalapalkkaduunareille, että menkääs töihin, joten tästä aiheesta ei vitsi kamalasti enempää huudella. Yksi selitys myös on, että osaajia ei rakenteellisesti yksinkertaisesti löydy, eli koulutusjärjestelmä ei vastaa talouden tarpeita. Työllisyyden kehitys on ollut vahvaa korkeapalkkaisissa töissä, mutta matalapalkkaduuneihin ei löydy tekijöitä. Kenties työnantajat joutuvatkin nostamaan lisää palkkoja. Se on jees työntekijöille, mutta sijoittajavinkkelissä toki marginaaleihin tulee painetta menemättä sen syvemmälle pääoman haltijoiden ja työntekijöiden vastakkainasetteluun. Jos työmarkkina on rakenteellisesti rikki, niin sitten nykyinen taloussykli on ajautumassa ongelmiin jo tässä vaiheessa. Ilman töitä tekeviä käsipareja on vaikea repiä kasvua. Ajan myötä, kun tulee lisää dataa, olemme varmasti viisaampia tämän ongelman kanssa. Markkinalle alkaa olemaan selvää, että data ei ollut kuitenkaan niin heikkoa, etteikö Fed starttaisi rahapolitiikkansa kiristämistä. Marraskuussa odotetaan ilmoitusta arvopaperiostojen asteittaisesta vähentämisestä. Markkina odottaa myös ohjauskorkojen lähtevän nousuun jo ensi vuonna. Toisin sanoen, osakkeita ruokkiva likviditeetti kuihtuu hiljalleen. Muistutan jälleen, että vaikka pitkän aikavälin trendi koroissa on ollut alaspäin, se ei tarkoita sitä, että niiden pitäisi madella nollassa koko aikaa. Fedikin näkee, että ohjauskoron normaalitaso on noin 2,5%. Kannattanee siis henkisesti varautua korkeampien korkojen maailmaan, ainakin toistaiseksi. Jos inflaatiomyrsky ei osoittaudukaan väliaikaiseksi riasaksi, vaan se muuttuu pysyväksi vaivaksi, voihan korot nousta äkki jyrkemmin mitä nyt odotetaan. Se vasta saisikin pasmat sekaisin markkinoilla. Diippi ja mullistava muutos myös on, että korkeampi inflaatio tappaisi keskuspankin voiman pelastaa risahtavaa osakemarkkina uusilla elvytysrundeilla. Kuten olen usein toistellut itseäni parempia viisauksia, Fed on vain niin kauan sijoittajan kaveri, kunnes talous ylikuumenee, mikään ei kestä ikuisesti. Sijoittaja lannistaa myös voimistuva tajunnan laajentuminen pullonkaulojen pysyvyyden suhteen. Aluksi toivottiin, että pullonkaulat, kuten logistiikka, sotku tai puolijohdepula, väistyisivät vikkelästi. Nyt näyttää yhä enemmän siltä, että niistä tulee usean vuoden riasa, mikä iskee firmojen operaatioihin ja kannattavuuteen. Ekonomistien nykyennusteessa inflaatio väistyy, mutta tuskallisen hitaasti. Marianne ja Antti puhui eilen videolla inflaation pysyvyydestä ja onko stagflaatio liian voimakas termi kuvaamaan tätä tilannetta. Kannattaa katsoa video, mä laitan linkin tähän kuvaukseen alle. Puhutaan tällä videolla alkavasta tuloskaudesta, tuloskasvusta ja pörssin arvostuksesta. Sitä ennen käy nopeasti läpi erään hyvän muistutuksen, kannattaako laskevassa osakkeessa alentaa sitä keskihintaa vai ei. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, muista laittaa peukkua ylös jos opit jotain uutta ja viihdyit. Moni sijoittaja hyödyntää kurssilaskua alentamalla keskihintaa. Se on todella fiksua, jos tietää mitä tekee. Monien idoli Warren Buffett on laskenut keskihintaa monta kertaa uransa aikana, koska hän tietää suht usein mitä hän on tekemässä. Mutta uskallanpa väittää, ettei moni keskivertosijoittaja ihan tiedä, mitä tekee. Monesti yksittäiset osakkeet laskevat voimakkaasti, mutta myös hyvästä syystä. Jos ostaa koko ajan lisää romahtavaa osaketta, voi pienikin positio tehdä isoa tuhoa osakesalkussa, kun uutta rahaa heitetään roihuavan takkaa vanhan perään. Törmäsin Ville Hemmingin tweetissä vanhan John Hamptonin blogiin aiheesta, jota olen aiemmin käsitellyt myös näillä videoilla. Siellä oli hauska sijoittaja Paul Tudor Jonesin motto, että losers average losers. Loserit alentavat losereiden keskihintaa
keskihintaa. Vivutetut eli supervelkaiset bisnesmallit ovat vaarallisia omistaa. Teknologisesti jälkeenjääneet bisnekset ovat aika pommeja. Sellaisissa osakkeissa keskihinnan alentaminen voi lyödä näpeille. Alkuvaiheen bisnekset, joiden kassavirta on tukevasti pakkasella ja rahoitus ulkopuolisten armoilla. Sen sijaan ultravakaissa ja ennakoitavissa bisneksissä keskihinnan alentaminen tuskin menee pahasti reisille. Lyhyesti, kysykää itseltänne ensin, mikä kaikki voisi mennä pieleen? Miksi juuri sinä tietäisit markkinaa paremmin, onko kurssilasku aiheetonta vai ei? En käy tarkemmin blogia tällä videolla läpi, sitä on käsitelty aiemmillakin varteilla, mutta laitan linkin kuvauksen alle, jos haluat käydä itse lukasemassa ennen kuin sipaiset tipistä. Käydään tarkemmin läpi tuloskasvuodotuksia Yhdysvalloissa ja miltä pörssien arvostus siellä näyttää näin tuloskauden kynnyksellä. Tuloskausi tärähtää kunnolla käynti Yhdysvalloissa, kun muun muassa suuret pankit kertovat kolmannen kvartaalin kuulumisistaan. Suomi-sijoittajankin on hyvä tietää, mitä yhtiöille yleistasolla kuuluu maailman suurimmalla osakemarkkinalla. Jenkkimarkkina on harvoja markkinoita, mitkä ovat ylipäätään tarjonneet tuloskasvua viimeisen 10 vuoden aikana. Helsingin pörssissä tuloskauden avasi tuttuun tyyliin jo Admicom ajat sitten, mutta käytännössähän tuloskausi starttaa käyntiin vasta ensi viikolla. SP500 firmojen tuloskaudesta odotetaan kaiken kaikkiaan hilpeää. Kokonaisuudessaan tulosta odotetaan kasvavan noin 28% vertailukauteen nähden. Erityisesti syklisemmillä sektoreilla, kuten teollisuus tai energiatuloksethan kimpoavat heikosta vertailukaudesta, mikä saa prosentit näyttämään aika suurilta. Analyytikkojen odotukset ovat nousseet viime aikoina, mikä on poikkeuksellista, koska yleensä rimaa lasketaan sopivasti ennen tuloskautta. Mutta myös yhtiöiden ohjeistukset sekä heikko vertailukausi antavat mukavan selkänojan vahvoille kasvuluvuille. Mainittakoon, että yleensä Jenkeissä noin 80% tuloksista ylittää odotukset, tai siis 80% odotuksista on liian pessimistisiä suhteessa todellisuuteen, joten jos sama kaava jatkuu, niin tulokset kasvavat vielä vähän enemmänkin kuin mitä nyt odotetaan. Toisaalta tuotannon ja kuljettamisen pullonkaulat, työvoimapula ja kustannusten nousu sekä koronan delta-variantti heittävät varjon tuloskauden päälle. Jo tuloksensa julkaisseista yhtiöistä monet ovat maininneet konfapuheluissaan murheena logistiikkasotkut sekä työvoimapulan. On mielenkiintoista nähdä, minkälainen mörkö näistä tulee tuloskauden aikana. Itse asiassa nämä paineet heijastunevat myös SP500-yhtiöiden revähtäneisiin voittomarginaaleihin. Nettovoittomarginaali odotetaan surkastuvan indeksitasolla 11%, mikä kyllä sekin on ihan erinomainen kannattavuustaso kokonaiselle indeksille edelleen. Okei, no pitkäjänteiselle sijoittajalle, mitä meistä varmaan suurin osa ainakin yrittää olla, vaikka toki kaikki sijoitustyylit ovat sallittuja, yhdellä tuloskaudella ei ole niin väliä. Hazardeille firmoille ne voivat olla päräyttäviä tai tuhoisia, ratkaisevia suorastaan, mutta vakaille yhtiöille yksi kvartaali hukkuu vuosien kehityskaaren sekaan. Katsotaan siis pidemmän aikavälin tuloskasvuodotuksia. SP500-indeksin osakekohtaisen tuloksen odotetaan olevan vuoden päästä noin $215 per indeksiosuus. Kuten tästä pitkän aikavälin kuvaista näette, SP500 tulostaso on reilu kolminkertaistunut finanssikriisin pohjista ja se on noin 20% korkeammalla kuin koronakriisiä edeltävänä aikana. 2-3 vuoden päästä osakekohtaisen tuloksen odotetaan olevan noin $240, eli kasvutahti kyllä hidastuu lähivuosina, ei huolta. Tässä näyttää vastaavasti indeksin PE-luvun laskettuna juuri tuolla samalla 12 kuukautta eteenpäin katsovalla ennustetulla tuloksella. Kuten nähdä saattaa, indeksin arvostustaso on laskenut tänä vuonna, vaikka pörssi on noussut, koska tulosodotukset ovat kasvaneet nopeammin. Indeksi oli jälkiviisaisesti katsoen järisyttävän halpa 2010-luvun alkupuolella, joskin olihan silloin aika paljon murheita. Eteenpäin katsova PE ei kuitenkaan enää ole kuin reilu 10% yli koronakriisiä edeltäneen tason, ja toistaiseksi esimerkiksi korot ovat edelleen alhaalla. Karhunkarvaiset sijoittajat tykkäävät argumentoida, että tulokset eivät ole kestäviä, kun marginaalit rusentuu ja korkojen nousu voi ottaa paljonkin ilmaa arvostuskertoimista. Sen lisäksi runsas likviditeetti saattaa pian kuivua, kun keskuspankit jarruttavat elvytysohjelmiensa kanssa. Ne on täysin relevantteja pointteja, mitkä kannattaa pitää riskeinä mielessä. Mainittakoon, että Helsingin pörssin eteenpäin katsova PE on samoilla huudeilla, missä se on keikkunut vuodesta 2015 asti. Tosin meidän yhtiöiden tulosten laatu ei ole ihan samaa tasoa kuin SP500 teräksisillä firmoilla. Helsingin pörssissä painavat isosti Nordean ja Nokian kaltaiset vekkulit, jotka eivät kovin korkeita kertoimia edes juuri ansaitsekaan. Otetaan vielä koko maapallon tasolla perspektiiviä tuloksiin. Pahoittelen tästä aiheen rönsyävyydestä. Cityllä on tällainen tulosennusteiden korjausindeksi. Vapaasti suomennettuna, sijoituslangiksi muutettuna voisi puhua reivausindeksistä. Nostetaanko vai lasketaanko ennusteita enemmän? Luonnollisesti taantuman tai kriisin iskiessä ennusteita reivataan alas, ja vähän auringon nousua ennakoiden ennusteita aletaan reivaamaan ylös.
Normaalisti ennusteita viilataan aina vähän enemmän alas kuin ylöspäin. Tämä on loogista, koska yleensä ennusteet hahmotellaan ikään kuin ideaalitilanteeseen ehkä pienellä turvamarginalla, kun oikeassa elämässä taas tulee kaikenlaisia kapuloita tuloslaskelman rattaisiin tilivuoden varrella, mitkä yllättää niin yhtiöt kuin analyytikot kuin sijoittajatkin. Huomatkaa, miten ultrarajut ennusteleikkaukset, kuten finanssikriisissä tai koronakriisissä, ovat olleet myös keskimäärin hyviä ostopaikkoja pörssissä. Osta silloin, kuin veri virtaa kaduilla vai miten se menikään. Nyt massiiviset korjaukset ylöspäin näyttävät jääneen taakkeen ja indeksi lähestyy kohti nollaa. Tämäkin kertoo osaltaan paluusta arkeen, kun ennusteet alkavat osua kohdilleen ja harmaampi arki asettuu paikoilleen koronakriisin jälkeisen tykityksen myötä. Meidän Juha kirjoitti Aamariin katsauksen Helsingin pörssin tuloskaudesta nojaten Inderesin ennusteisiin. Kannattaa käydä sieltä katsomassa Helsingin pörssin odotukset tuloskaudelle. Inderes.fissä on tänään muun muassa Puuilon laaja raportti eli yhtiöseuranta alkaa. Sen lisäksi löytyy Makroa ja Teknotrin päivitys muun muassa. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.